Kukkapää ja kiemurakorva. Kertonut ja kuvittanut Aulikki Oksanen. Kukkapää oli raju ja tanakka, mutta kiemurakorva laiha ja totinen. Ne tulivat maailmaan pääsiäismunasta. Riks ja raks ja hyppäsivät pöydältä lattialle. Kukkapäällä oli mekko ja kolme hammasta. Ja sen päässä kasvoi kaikenlaisia kukkia ja rehuja. Kiemurakorvalla taas oli pitkät kiemuraiset korvat, niin kuin joku olisi yrittänyt niitä turhaan letittää. Maanantai on varastettu! Maanantai on varastettu! kiljui kukkapää ja rymisteli ympärinsä niin, että tähtetkin tärsivät. Vakava juttu, mutisi kiemurakorva. Miten nyt löydämme ajoissa ensi maanantain? Eiväthän ihmiset voi aloittaa viikkoa ilman maanantaita. Kukkapää ja kiemurakorva juoksivat maailman ovelle. Maailma näytti ankaralta ja arvaamattomalta. Ei hätää, kailotti kukkapää. Minähän osaan taikoa. Ja minä kuunnella ajatuksia, kuiskasi kiemurakorva. Kukkapää kaasi kannullisen vettä päähänsä. Hulaus vain ja pää alkoi rehottaa kuin paholaisen morsiuskimppu. Sitten kukkapää nappasi kukan päästään, heitti maahan ja kiljaisi. Opradonna kilpikonna, ja heti ilmestyi paikalle muhkea jättiläiskilpikonna valmiina seikkailuun. Puhuitteko minusta, kysyi kilpikonna ja hymyili omahyväisesti. Minusta aina sanotaan, että olen niin erikoinen. Olenkin ajatellut kirjoittaa kirjan siitä, millaista on olla kilpikonna, jolla on ovi ja ikkuna. No, minne lähdetään? Nitsaan vai Pariisiin? Hornan tuuttiin, puskahti kukkapää ja loikkasi obradonnan selkään. Älä nyt hermostu, sanoi kiemurakorva. Niin he ratsastivat ulos avaraan maailmaan. Ulkona oli synkkä yö ja kiukkuinen pakkanen. Vain tähdet loistivat taivaalla kylminä ja kirpeinä kuin jäiset sitruunat. Shh, kuunnelkaa, suhahti kiemurakorva. Tähdet laulavat jotakin. Maanantai on hukassa, kummituksen sukassa. Kummitus kuin lakana hiipii joen takana ja minä kun en pelkää kummituksia enkä kammituksia, uhosi kukkapää. Tästä vain luistellaan jäätä pitkin, sinne minne joki vie. Opradonna kilpikonna ja tuliterät luistimet. Hetkessä ilmestyivät Opradonna jalkaan tuliterät luistimet, ja niin sitä lähdettiin kiitämään jäätä pitkin. Viu ja vau, viu ja vau, kilpaa puitten ja tähtien kanssa etsimään maanantaita kummituksen sukasta. Joen mutkassa istui harmaa leikkikoira ja paleli vimmatusti. Sen musta nenän tupsu repsotti irrallaan vain yhden langanpätkän varassa ja hännässä kilisivät julman kylmät jääkokkareet. Mopsi hei, huikkasi kukkapää. Oletko nähnyt maanantaita? Mutta Mopsi ei voinut vastata. Sen leuat olivat aivan umpijäässä. Onneksi kiemurakorva kuuli Mopsina ajatukset, sillä näin Mopsi ajatteli pelastakaa minut tai jähmetyn jää kimpaleeksi. Koira, parka, sanoi kiemurakorva. Sen täytyy heti päästä sisään peiton alle. Kiusallista, purnasi Obradonna. En voi sietää kirppuja. Mitä kirppuja? Minulla ei ole kuin yksi ainoa kappale, kuuli kiemurakorva mopsin ajattelevan. Sitä paitsi sekin on reilyä sivistynyt kirppu. Kiemurakorva nosti mopsin sisälle lämpimään kilpimajaan. Siellä mopsi sai heti kuumaa mehua ja nenä neulottiin paikoilleen. Suuret kiitokset mopsi jupisi. Voi mitä jälkiä näinkään lumessa. Minä nuuskin ja nuuskin. Melkein nenä irtosi. Kenen jälkiä? Millaisia jälkiä? Uteli kukkapää. Hirmuisia jälkiä. Kummituksen jälkiä. Samassa jää alkoi paukkoa ja rytistä ammottavat railot repesivät silmien eteen ja vesi kieppui villisti jäälohkareiden välissä. Obradonna jäi typertyneenä seisomaan keskelle huojuvaa jäälauttaa. Tämä on jo liikaa tahdon kotiin, se kiljui ja polki jalkansa niin, että lautta halkesi. Älä hätäile, käänny ympäri, huusi kukkapää. Obradonna kiepahti selälle ja alkoi kellua kuin laiva. Se tapahtui viime hetkellä, sillä juuri nyt laski virta mereen kovalla kohinalla. Valtavat aallot alkoivat viskellä laivaa kuin viheliäistä peltipurkkia. Silloin kukkapää nykäisi päästään merisnapin kukkasen ja heitti meren aaltoihin. Aallot tyyntyivät silmänräpäyksessä. Tuli aivan hiljaista ja kiemurakorva kuuli meren kuiskaavan. Saarella on palatsi, palatsissa trapetsi, Trapetsilla kirahvi, kirahvilla karahvi, karahvissa sipuli, prinsessalla ripuli. Merkillinen loru. Nyt en ymmärrä mitään, mutisi kiemurakorva. Mutta mopsi nosti nenänsä tuulta vasten ja alkoi touhukkaasti nuuskia. Kummituksen haju. Myrkyllinen haju. Yäk. Katsokaa tuonne. Saari näkyvissä. Saaren nimi oli Miekkamaa. Yhtään puuta ei siellä näkynyt, pelkkiä miekkoja vain, jotka kolkosti kolisivat palatsin ympärillä. Obranonna nousi rannalle ja karkasi odottamatta tiehensä. Pitäkää kummituksenne, minä tahdon kulkea yksin, se huusi kuin pasuna ja kolautti jalkansa ensimmäiseen miekkaan. Kukkapää juoksi apuun, heitti päästään haavaheinän ja heti haava parani. Hieman nolonna tömisteli Obranonna toisten perässä palatsiin. Prinsessa istui valtaistuimella nenä kippurassa ja vatsakoppurassa. Ja nuoralla, aivan kuin lorussa, tanssi kirahvi sorkassaan lasinen karahvi. Päivää, prinsessa, tokaisi kukkapää. Oletko syönyt raakoja marjoja? Voi ei, marjoja meillä ei kasva ollenkaan, valitti prinsessa. Kummitus on hakannut pois kaikki metsät ja pystyttänyt tilalle miekkoja. Myös isäni kuningas on kummituksen vallassa. Me otamme kiinni kummituksen lohdut kiemurakorva. Tiedätkö, missä se piileksi? Kummitus istuu tornissa haisevat sukat jalassa. Sillä on maanantai sukassa ja ovi lukossa. Kiitos neuvosta, mutta missä on avain? Sipulin sisällä tietenkin, vastasi prinsessa. Kiemurakorva aukaisi sipulin ja löysi sen sisältä avaimen. Sydän jyskyen lähtivät ystävykset kipuamaan kohti tornia. Mutta voi surkeus. Portaikossa opradonna kompastui ja kilpi kolisi niin, että miekkamaan kuningas heräsi. Kuka uskaltaa häiritä untani, karjoi kuningas ja heilutteli pitkää sapeliaan. Silloin kukkapää sieppasi päästään keltaisen linnun kaalin ja lennätti kuninkaan korkealle lintujen joukkoon. Kuningas sätkytteli ällistyneenä ilmassa, kunnes tömähti maahan. Kas, kas, mikä taikuri, huohotti kuningas. Saat heti taikoa minulle lisää miekkoja. Ei käy, kimpautui kukkapää. Pois tieltä, että saamme kummituksen kiinni. Kummitus lähti lomalle, väitti kuningas. Valehtelet, sanoi kiemurakorva. Minä nimittäin kuulen ajatuksesi. Väistä johuusi kukkapää vihan vimmoistaan. Etkö tajua, että maanantai on vaarassa? Mitäs maanantaista, nythän on sunnuntai, vastasi kuningas. Sivautti poikki kukkapään kaikki kukkaset ja kietaisi kiemurakorvan korvat tiukkaan solmuun. Nyt joutuivat ystävykset pahaan pinteeseen. Kummituksen riivaama kuningas heitti koko joukon synkkään vankityrmään. Kukkapää tunnusteli piikkistä päätään ja pillahti sapenkarvaiseen itkuun. Kirottu kääpä, hävytön homeppää, ulvoi kukkapää. Nyt en pysty edes taikomaan. Turhaan yrittivät toiset lohduttaa kukkapäätä. Turhaan nuuski mopsi nurkkia ja turhaan jyskytti Obradonnan kilpeän rautaista ovea vasten. Odottakaa, minä tiedän keinon, sanoi silloin pieni sivistynyt kirppu. Tuollainen kirpun kinttura, höh, varsinainen muskelimestari tuhahti Obradonna. Mutta kirppu oli jo ehtinyt livahtaa ulos kaltereiden rausta. Eipä aikaakaan, kun joka puolelta alkoi kuulua hurjaa rapinaa. Tuhannet pienet mönkiäiset ja mäkäräiset ilmaantuivat paikalle kirpun kutsumina. Kaikki tupajumit ja turilaat, toukat, kilkit ja kuoriaiset, hepokatit ja hyppyhäntäiset. Jokainen niistä toi mukanaan yhden kastepisaran ja niillä kasteltiin kukkapään kalju läpimäräksi. Tuossa tuokiossa puhkesi päätäyteen kukkia. Kukkapää paiskasi rautanokkosen rautaiselle ovelle ja Heti ovi avautui. Huraa! Himottu vapaus! kailotti kukkapää aivan villinä riemusta. Kummitus istui tornissa ja kaiveli hampaitaan heinäseipäällä. Kaikki jätteet ja roskat se rykii ja räki suoraan alas tornista ja hönkäisi perään niin hirmuisia myrkkykaasuja, että taivaskin harmaantui. Haa, sinä kurja konna, karjaisi kukkapää kynnykseltä ja tarrasi kummitusta paidanhelmasta mutta kummitus oli kovin ovela. Se alkoi heti mielistellä ja maanitella. Kiltti neiti, kaunis neiti, tehdään toki sovinto. Päästä minut vapaaksi, niin annan teille maanantain. Olkoon menneeksi, sanoi kukkapää, mutta kiemurakorva kuuli kummituksen ajattelevan. Katinkontit minä teille annan. <laughs> ja maanantain minä myyn maailman markkinoilla. Varo, se petkuttaa, huusi kiemurakorva mutta kukkapää oli jo ehtinyt irrottaa otteensa kummituksen paidasta. Kummitus riuhtaisi pystyyn ja loikkasi ulos tornin ikkunasta. Vain myrkkypilvet pöllysivät kantapäistä, kun se törmäsi pitkin siltaa manteretta kohti. Mikä munaus, vuosisadan töppäys, mölähti Obradonna. Itse munasit portaissa, hikeentyi kukkapää. Rauhoittukaa, ei nyt ole aikaa riidellä, sanoi kiemurakorva. Juostaan nopeasti perään. Kummitus harppoi hurjaa vauhtia mantereiden halki. Sen suusta tulvi kaikenlaista mölyä ja pölyä ja niin kaamea mustaa nokea, että auringostakin tuli melkein sokea. Ystävykset juoksivat läähättään kummituksen perässä, kunnes tuli ilta ja mopsi kadotti jäljet. Tahdon kotiin, tahdon pullaa ja porokahvia, ulvoi opradonna ja kaikki mätkähtivät maahan lopen nääntyneinä. Kolea öinen usva kääri peittonsa uupuneet matkamiehet. Ja jostakin kaukaa, unen ja sumun keskeltä, kohosi heidän etensä ikivanha temppeli. Ovi aukesi ja outo kaunotar tanssi avojaloin yli ruohikon. Lapset, herätkää, kuiskasi temppelitanssijatar ja ojenteli sormiaan kuin unisia lieskoja. Tuhat vuotta sitten minut veistettiin patsaaksi tähän temppeliin, mutta katsokaa kuinka vieläkin tanssin kaunis tanssijatar, mutisi kiemurakorva puoliunessa. Osaatko ne minne kummitus piiloutui? Kummitus ryösti temppelistä kaikki timantit, sanoi temppelitanssijatar. Minutkin se aikoi tallata jalkoihinsa, mutta juoksin piiloon teidän uneenne. Ottakaa kiinni se kummitus. Se laskee juuri timantteja Himalajan vuoren takana. Himalajan vuoren huipulla istui yksinäinen vuoristokaurissa ja kirjoitti sonettia lumisateessa. Näin se runo kuului. Yksinäisen vuoristokauriin sonetti. On yksinäinen sarvipäinen kauris ja lunta sataa sielun pohjaan asti. Vain taivas katsoo mua haikeasti ja sydän nahistuu kuin vanha nauris. Pois juoksin kurjaa kummitusta pakoon ja naisia, jos puhun aivan totta. Myös partalisko sekä pussirotta juoksivat Himalajan vuoren rakoon. Kun tapiirilla oli tanssiaiset, hän vastasi mulle pitsihatun alta. En tanssi siitä syystä, että haiset niin kamalasti mällitupakalta. Jos sonettini tuntuu katkeralta, niin syynä ovat seurapiirinaiset. Hei siellä ylhäällä, huusi kukkapää vuoristokaurille. Kuuletko meitä? En puhun naisille, vastasi vuoristokauris. Älä pelleille, kimmastui kukkapää. Samassa liemessä tässä ollaan koko porukka. Etkö tiedä, että jahtaamme kummitusta? <coughs> Siinä tapauksessa voin kyllä auttaa teitä. Itsekin pelkään kummitusta vieläkin enemmän kuin <coughs> naisia. Tuolla se kummitus vetelee hirsiä 500 sorkanjäljen päässä. Myrkkypilvistä kyllä näette, missä se roisto kuorsaa. Sunnuntaipäivä oli jo puolillaan, kun mopsi vihdoin äkkäsi kummituksen vuoren takana. Kukkapää tömähti tasajalkaa kummituksen eteen ja rääkäisi karmealla äänellä. Peli on pelattu, anna tänne se maanantai. Alkoi hurja takaa jo. Ylös alas ja kiisivät pitkin vuoren harjanteita. Kummitus edellä ja toiset perässä. Ja vuoristosolissa kaikui meteli ja läähätys kuin jymyliskojen tanssiaisissa. Silloin tapahtui jotain yllättävää. Kummituksen sukkaan tuli reikä ja sieltä tipahti pieni läpinäkyvä kotelo. Katsokaa, siltä tippui jotakin, sanoi kukkapää ja nosti kotelon maasta. Mitähän sen sisällä on? Samassa kummitus huomasi, että maanantai oli tippunut sukarreijästä. Voi Saksan sikuri, voi Turkin pippuri, voi kaikki maailman mausteet, se karjui älyttömästi ja lähti nyt vuorostaan laukkaamaan ystävysten perässä. Höhö ja hää, ja hää, kuului jo melkein niskassa. Silloin kukkapää viskasi peränsä kolme kukkasta, poimulehden, myrkkykatkon ja punasolmukin. Heti tie nousi poimulle ja vääntyi solmuun ja silta katkesi kahtia aivan kummituksen nenän edessä. Silloin kummitus päätti kukistaa ystävykset kavaluudella. Tulkaa lähemmäksi, se houkutteli, niin heitän teille timantin. Varokaa, kuiskasi kiemurakorva. Ei se ajattele timanttia, vaan kivejärkelettä. Nyt kummitus kokosi kaikki voimansa, puhalsi maailman mustaksi ja yritti tavoittaa heitä pimeyden turvin. Mutta kukkapää heitti ilmaan tulikukan ja heti kirkkaat lieskat valaisivat taivaan. Hiiren virnasta sikisi viliseviä hiiriä, karhullaukasta laukkaava karhu ja takiaisesta mahtava piikkipallo, joka alkoi kieriä kummituksen perässä. Kaikesta huolimatta onnistui kummituksen tarttua Opradonnan lakin tupsuun. Yhteen törmäyksessä molemmat kelahtivat nurin ja kummituksen timantit lensivät ympäri maailmaa. Kummitus aivan kipinöi kiukusta. Röö, rr, rr, nyt minä teille näytän. Kauhistus! Viimeinen kukkanen säikähti kukkapää ja piskasi päästään pienen taskuruohon. Ja kuinkas kävikään? Mitä lähemmäksi kummitusta taskuruoho leijaili, sitä pienemmäksi kutistui kummitus. Lopulta se oli niin pieni, että se mahtui taskuruohon taskuun, ja taskuruoho alkoi kantaa kummitusta kauas pois hiiteen koko maapallolta, luultavasti Uranuksen Umbriel-nimiseen kuuhun. Ihme ja kumma, huohotti Opradona. Sehän oli vain tavallinen taskuruoho. Pieni ja tavallinen voi olla tavattoman ihmeellinen, tokaisi mopsi ja itsekin hämmästyi omaa oivallustaan. Katsokaa, kotelossa liikkuu joku, suhahti kiemurakorva ja kaikki kumartuivat katsomaan. Maanantai nukkui sikiöasennossa läpinäkyvän kotelon sisässä. Ei ollut lainkaan varma, syntyisikö siitä ihminen vai eläin. Vai oliko se liekki tai kyynel tai kaikkea yhtä aikaa. Sen pää oli pieni kuin vaivaiskoivun lehti, ja kuitenkin sillä oli jo silmän alut ja seitinohuet siivet. Jospa siitä syntyy perhoskoira, sanoi Mopsi haaveilevasti. Aamuauringon tulinen kehrä kierähti esiin mäen takaa. Silloin maanantai värähti, puhkaisi kalvot kotelostaan ja alkoi räpistellä siipiään kuin perhonen. Sitten se äkkiä kohosi taivaalle yhdessä auringon kanssa. Maanantai on syntynyt, eläköön uusi viikko, huusi kukkapää ja alkoi itkeä ja nauraa yhtä aikaa. Maanantai laskeutui nurmikolle ja katseli hämmästyneenä ympärilleen. Voi miten korkea taivas, voi miten avara niitty, se kuiskasi. Niin lähtivät ystävykset onnellisina miekkamaata kohti. Miekkamaan kuningas, joka oli vapautunut kummituksen vallasta, järjesti maanantain kunniaksi suuret syntymäpäiväjuhlat. Miekkojen tilalle istutettiin miljoona sipulia, eikä prinsessallakaan ollut enää ripulia. Kaikki kutsuttiin juhliin, myös sivistyneen kirpun lukemattomat ja monenkirjavat kaverit, ja kaikille tarjottiin jäätelöä, kakkoa ja perunalastuja, ja kaikki pelasivat polttopalloa ja tervapataa ja kokeilivat pieniä raketteja, joilla sai ajaa tuhatta ja sataa. Niin, ja mitä tekikään Opradonna? Tietenkin tepasteli ympärinsä ja antoi haastatteluja lehtimiehille. No, suoraan sanoen minusta aina puhuttiinkin, että olen niin erikoinen. Totta kai. Totta kai kirjoitan kirjan seikkailustani. Sen nimeksi tulee Minä ja kummitus. Olisittepa nähneet, miten tyrmäsin kummituksen törmäsit kummitukseen, oikaisi kukkapää vääränä naurusta. Mutta ehkäpä kaikkein onnellisin oli Himalaja vuoristokauris. Se riehaantui täysin ja tanssi rokkia kuumeisesti puoleen yöhön asti. Jossakin siinä välissä se meni kihloihin kirahvin kanssa, joten todennäköistä on, että juhlat jatkuvat vielä tiistainakin.